Mitaleita on vaikka kuinka paljon ja näin sitten erkkaa Mitsubishillä tuonne reitille. Lähtövuoro on numero 48, Mika Rantasalo, Raision urheiluautoilet ja Opel Kadett. Häntä tukee Transportaro Laventti kuljetus. Samantien sitten nelivetoluokkaa. Tänään voittajat Tuukka Halli ja Mäntsälän moottorikerho ja Mitsubishi Lancer. Ja toinen Aleksi Röyhki ja PR Racing Skoda Fabia. Ja kolmas Joa Iivari Korpilainen urheiluautoille Skoda Fabia. Ja hae neliveto kuskit myös pullot auki. Ja sama heilleen öljyä tulee ja vielä Kerheri painepesuri sitten Tuukalle tuonne Mäntsälään viemiseksi. Tässä on muuten. Kuka ajaa kotiin? Lähtövuoro numero
9, Ville Keljo Pohjois-Hämeen urheiluautolle ja Toyota Starlet viidentenä ennen tätä lajia. No, kolme. Max Jaas, konepajateollisuuteen tuotteet ja palvelut, hänen yhteistyökumppan. Kilpailusta ja kaksivetosten nopein kuljettaja tänään Ville Reuter, Kajaanin moottorikerho ja Volvo S40. Mene ylös. Ja kuljettajat kaikki sitten tuohon palkintopallille. Vielä saadaan skumpat jokaiselle. Toinen tänään Mika Lemmetti Lahjan urheiluautoille ja BMW 325. Ja kolmas Eini Kämppi, Mäntyharjun moottorikerho ja BMW M3. Sitten on nuorten kyllä. Te ette yhteisäkään vissi minun ikäni. Kiitos. No ei ole maailu mitkä sinulle. Näin se huomaa, kokemus puhuu tässäkin. Veini oli ensimmäisenä pullon auki. Hyvä poja! Näin, loistava. Aplodit vielä kaksivetoluokan kolmelle parhaalle. Öljyä lähtee mukaan ja sitten voittajalle lähtee vielä Gerherin painepesuri tuosta matkaan. Rallireitillekin lähtee. Numerolla 31 Eetu Myllymäki Lahjan urheiluautolle ja Toyota Starlet seuraava kuljettaja reitillä ja katsotaan tässä välissä sitten noita Oh.
Luokka 18, voittaja Meiju Viitanen, Raahen urheiluautolet Ford Escort. Kierroksen jälkeen. Seuraava lähtövuoro on SM-sarjan kaksi nimi. Voittaja Veikka Koskinen, Euran urheiluautolle Toyota Auris. Yeah.